Se on tämä maailma tehty semmoiseksi, että täällä ei oikein suvaita olla herkkä eikä heikko. Epätervettä voimaa on minusta paljon olemassa. Sen taakse piilouvuttaa. Se on vaan semmoinen maski. Tämä on semmoinen vahvojen repijöiden maailma. Oothan sä pyrkinyt siihen itsekin aiemmin? Sillepä se on niin tuttu aihe jotenkin, että... Se ei se Graalin malja tai onnenvirva tuli, ei se löytynyt sieltä. Ei siinä, se oli omalla lailla ihan mukava ajanjakso elämässä. Toki aika kuluttavaa, mutta ei se huono ollut, ei ollut. Ihan se oli mukavata aikaa. Mutta ei sinne ennen ikävä ole, on siltä jo niin irrottautunut. Miksei? Ei se on vaan, että tuntuu, että on värit ja kaikki niin jumissa, että ei nämä nyt levisi. Tässä on niin talaviterässä nyt, ei tämä ei lähde. Kankeita poikia. Se oli täynnä sakkia se sirkus. Ne oli isot kisat. Siinä on Sakadat, se moninkertainen maailmanmestari. Se oli vähän semmoinen tymppeä vastus. Miksi? Tuon takia. Grand Finalen on se. Vasemmalla. Sillä oli vähän erinäköinen. Sillä oli miehet vielä miehiä. Hippa Heikki. Jarvainen mennä! Se oli siinä. Ne on tullut voimailun piiristä. Voimamieskisoja. Painon nostoa siellä on ja kovimmat jutut on kädenväännöstä. 5 MM-hoppeita on ja on joku bronssi MM-tasolta. Se jää se ykkösjuttu puuttumaan. Siihen oli semmoinen sisäinen palo. Se oli hurja palo. Siihen vaan piti ruveta. Ei mulla ollut mitään esikuvia täällä korvessa, että joku olisi tullut ja sanonut, että aloitapas tämmönen ja tämä voisi olla sinun juttu. Ihan niin kuin on ihmetellyt nyt sitten jäljestäpäin, että oli virtaa vähän enemmän kuin nyt. Hyvä Jarmo! Muuton poikia! Älä anna ottees,
Uskomaton voima on nuoruudessa ja siinä sisäisessä palossa. En kysely keltään, että tehdäänkö niin vai näin. Voi nyt! Siinä rupesi terveyden kanssa sitten tulemaan ongelmia. Sitten osoittautui semmoinen kuin aivokalvon tulehus. Se tuli hiipimällä vuosia ja kävi aika pahana. Ja olin tosissaan huonossa kunnossa välillä. Se kyllä sitten muutti sukset ihan muulle. Se muistutti, että se ei ole ihan pohjaton energia lähde sekä yrittäjä repiä jatkuvasti ylivoimia, mitä se on ollut kymmeniä vuosia. Se on tämä maallinen touhu, tämä on rajallista. Meidän voimat on rajallisia. Herkkyys monesti pitää puuteroja ja peitellä monenlaisen naamarin ja karskiuden ja kovistelun semmoisen matsoilun taakse. Se ei ole totta, semmoinen voima. Oikea voima on semmoista. Se vaan on. Se tulee jotenkin sisältä se oikea voima. Sitä ei voi teeskennellä. Ei oikein välkillä tullut. Perjantaina tuli kiusattua vielä ihan urakalanta käsiä. En nää tunnu niin hyvältä kuin joskus. Ja mä oon 25 kappale, eli 50 kiloa.
Ei, kyllä. Olepa siinä. Laitetaanpas taikajauhetta, mitä tämä saa. En, ole. Älä. Ei. Kävi vanhan aikana. Ei helppo jo antaa periksi. Kyllä oppipojat mennään ei maa mitään. Parempi niin. Näin se pitää olla. Näin pitää olla, joo. Urheilun illuusio, niin kuin joka kohdassa muussakin elämässä elokuvasta, mikä ei riitä. Mikä ei ole tarpeen. Vaikka revit kuin paljon, niin aina pitäisi vähän enempi saada. Se rupesi jossain vaiheessa tuntumaan, että mulle nyt alkaa nämä riittää. Aikaansa kutaakin ja se on tyhjä jäädä riippumaan mihinkään. Pitää pystyä luovuttamaan. Ne on nyt siinä vissiin vähän niin kuin viime hetki. Niin ne on. Se tuntuu, että se on itsestään selvä ja helppo, että ne viiään pois. Ja no on, siinä vähän semmoinen jännä juttu kuitenkin. Että se on niin iso osa minun parasta. Onko se nyt miehutta mitään lie, mutta se on ihan iso juttu. Nyt sen jäljestäpäin tajuaa oikein. Hyvä juttu, iso juttu, se on nyt ohi. Aika on siirtyä eteenpäin. Liian isoja pyttyjä. No niitä voi katsella joskus sitten. Siltä tuntuu. Se tuntuu vähän tältä. Osa pytyistä on aika etäältä. Brasiliasta ja Etelä-Afrikasta. Muutakin kierretty kuin tahkomäkki. Nyt lähtee tuhansia tai satoja tuhansia tai miten paljon lähtee kiloja. On nosteltu näihin eteen. On varmasti. Onko siinä sitten ollut sen kummemmin järkeä? En tiedä, eikä se on niitä olennaista. Mitkä fiilikset? Lähtö oli vähän vaikeampi, nyt on ihan ei oo mitään. Siinähän nuo on. Ja helpottaa. Mikä?
No se ei tarvi ylivoimiinsa repiä. Ei tarvi ennen todistella kellekään mitään, itselle ihan vähit. Se on siinä. Joko linnut laulaa kevättä. No nyt on tilaa jollekin uudelle. Mitä se sitten on? No sitäpä ei nyt taas tiedä. Onpas nyt siisit hyllyt. Siinä on vuosien pölyt. Siinä on Geronimo ja sen nimi on, että kempä tuulen vangita vois. Geronimo on viimeinen intiani apasi, joka oli vapaana. Ei ihmistä ole luotu häkkiin eikä kahleisiin. Ne voi olla häkit ja kahleet hyvin konkreettisia tai sitten näkymättömiä. Ihminen haluaa olla vapaa, ehdottomasti. Se voi sen kiiltävän perässä pystyä joskus aikaa myymään itsensä sinne häkkiin tai kahleisiin, mutta vaikka se saapi siitä sitä kiiltävätä, mutta ei sen ole sitten pitkän päälle hyvä olla siinä. Miksi? No siitä puuttuu se vapaus. Tästä tuli tämmönen. Näitä ei saa katalogista. Aha. Nostanko? Joo, nosta tuota ylös. Lemmös passaa hyvin. Tämä on tämmöset... Mites sähän ajattiin jo... Sehän sapi tuupit on valaa. Niin. Päädyskopio. Siinä on se. Minä olin itikkaa. Onko se perinä siellä? Ihan sinne pakoreijaan. Nyt. Avot. Ei pala emännältä jalat. No silloin se on siinä. Pysyy kengän pohja kuivana, se on sen verran lähellä. Korkkari ruppee kuiva. Noin vaan. Ei kerkis sulla. Hyvä. Miten sä Annen tapasit? Oltiin vähän ennalta tuttuja ja siitä tuli sitten kerran viestiä.
Siitä se lähti. Uskallettiin kuunnella sitä, miltä tuntuu. Kyllä niitä uusia tuulia vähän elämään on ollut vailla. Siinä istuu nyt vieressä. Samaanko polun kulkija. Näin se voisi ajatella. Siihen minä sen jätän. Miltä se sinusta näyttää? Jotenkin tuntuu niin kuin se olisi läsnä. Niin. Jätetään se hautumaan. Jätetään se hautumaan. Kyllä sinne jotta sillä jännästi ihan on. Jo vähän harjakaiskahvit. Asiat on minusta loppujen lopuksi hyvin yksinkertaisia ja simppeliä. Niihin hiljentyy. Tää maailmalla on nerokkaita konstia, kyllä ihminen pysyy. No se on se sisäinen rauha, levollisuus, niin se ei löydy kuin sieltä sisältä, ihmisistä itsestä. Ei siihen auta lottovoitot eikä täydelliset ihmissuhteet, eikä muukaan ulkoinen hapitus. Se vaan on niin. Se ei löydy ehtimällä, koska niin kauan kuin ehtii, luulen, että se on meidän ulkopuolella. Sitä ei voi löytyä, kun se on jo meissä. Se vaan tajuuta se. Ei se ole vissiin sen isompi juttu.